Toi Rike tulee tänne kohtapuolelle. Mikä tässä saa varmaan sen numerin? Mä oon just tuomittamassa aloittamassa ottelua. Eli tuu tänne, niin toi Rike tulee kohta tänne, niin numero. Se ei varmaan ole auki. Joo. Joo, no moi. Joo, sori. Tuli väärään aikaan puhelu. Pelataan miehet 45, ottelu vähemaa Ulves, vähemaa syöttää 0-0. Syötä vaihto 1-0. Tasan 1. Määrin. 2-1. Määrin. 3-1. Neljä yksi. Viisi yksi. Viisi yksi, vasen. Syötövaihto 2-5. Kolme viisi. Syötövaihto 6-3. 6-3. Tuliko vaurioita? Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Syötövaihto 4-7. Joo. Mieluummin jätetään lyömättä. Siitä tulee semmoinen nyrkin kokoinen mustelma. Ja valitettavasti 4-7 täällä. Eli jatkuu. Out. 5-7. Syötövaihto 8-5.
95. Kymmenen viisi, eräpallo oikealta. Syötövaihto 60. Yksitoista kuusi, erä Ulves. No niin, tekin olette sitten selvinneet riemöistä. Joo. 15 sekuntia. Pelataan toinen erä. Christian syöttää 0-0. Syötövaihto 1-0. Kolme nolla. Väärin 4-0. Syötövaihto 1-4. Väärin. Syötövaihto 5-1. Syötövaihto 2-5. 2-5.
Kolme viisi. Vasen. Neljä viisi. Tasan viisi. Syötön vaihto, 6-5. Tasan 6. Piste 7-6. Kahdeksan kuusi. Yhdeksän kuusi. Piste 10-6, eräpallo. Yksitoista kuusi, erä Ulves. Vielä. Ei oikein hyvä. Pelataan kolmas erä.
Christian johtaa 2-0, Christian syöttää 0-0. Yksi, nolla. Syötön vaihto. Yksi, yksi. Kaksi, yksi. Väärin. Vanha. Pallo. Kaksi, kaksi. Kolme, kaksi. Syötön vaihto, kolme, kolme. Syötön vaihto 4-3. Syötön vaihto 4-4. 4-4. Syötön vaihto 5-4. Tasa viisi. Tasa viisi. Väärin. Syötövaihto 6-5. Seitsemän viisi. Vasemmalta. Syötön vaihto 6-7. Tasan 7. Väärin. Syötön vaihto 8-7. Syötön vaihto 8-7. Tasan 8.
Syötä vaihto 9-8. Tasan 9. Kymmenen 9 ottelupallo. Äärin. Tasan 10. Yksitoista 10 eräpallo. Tasan 11. Kaksitoista 11 eräpallo. Kolmetoista 11 erä vähän maa. No niin. Seuran taloudelle niin kuin turmio. Pelataan neljäs erä. Ulves johtaa 2-1. Vähämaa syöttää 0-0. Yksi nolla. Syötön vaihto.
Väärin. Tasan yksi. Syötön vaihto 2-1. Kolme yksi, vasen. Neljä yksi. Viisi yksi. Kuusi yksi. Määrin. 7-1. Kahdeksan yksi. Näin vai? 9-1. 4-1. No katsotaan. 9-1. Sieltä vaihto 2-9. 10-2 ottelupallo. Yksitoista kaksi ottelu Ulvessa.